paperipussi ja olutpullo. Laitetaan pullo tänne pussiin ja kun napsautetaan sormia, niin pullo häviää. Mietin. Ja napsautetaan uudestaan, niin se pullo tulee takaisin. Näytän vielä kerran. Laitetaan pullo pussiin, napsautetaan sormia ja pullo häviää. Voi näyttää, että se on täysin hävinnyt se pullo. Ja taas käännetään uudestaan, napsautetaan, niin se pullo tulee takaisin. Vielä kerran. Laitetaan pullo tänne pussiin ja napsautetaan pullo on hävinnyt. Teitä ilmeisesti hirveästi kiinnostuttaa. No, ei siinä mitään. Mutta monta kertaa on kysytty, että Tore, voisit sä paljastaa, kuinka sä teet noin taikaten? Pakko myöntää, mä oon semmoinen luoteltainen, että mä en koskaan paljasta temppuja, kuinka ne tehdään. Mutta huomaatte, mulla on tässä toinen pullo ja toinen pussi tässä pöydässä. Mutta mulla on erikoisvieras käymässä täällä pubissa. Mä luulen, että hän voisi näyttää teille, ei ehkä paljasta kuinka hän tämän tekee, vaan että kuinka hän tekee sen omalla tyylillään. Saanko pyytää arvoisat vieraat siellä kameran toisella puolella täällä hypissä? Saanko esitellä taikuri Mutanaamio? Moikka!